Terve. Strategia on tosi tärkeä asia jokaiselle yritykselle ja yhteisölle. Saattaa olla haasteellista tunnistaa, onko ajattelussa tai toteutuksessa pehmeitä kohtia. Teimme sinulle pienet briefivideot 6 perustavaa laatua olevasta kysymyksestä, jotta voit tunnistaa, missä on teillä suurin parannuspotentiaali. Strategiaprosessi ei todellakaan ole vain uuden strategian luonti. Pohdinta alkaa omistajatahdosta ja hallituksen linjauksista. Sen jälkeen strategia päivitetään linjausten mukaisesti ja lopuksi se pitää tietenkin toteuttaa. Itse asiassa operatiivinen työ on strategian toteutusta ja se on päällä jatkuvasti. Videosarjan tavoitteena auttaa sinua löytämään strategian suurin potentiaali. Kullekin kysymykselle on omat alle 10 minuutin videot, jossa kerromme tärkeitä kokemuspohjaisia pointteja aiheesta. Tsekkaa, mikä aihealue voi sinulle tuottaa eniten arvoa. Ja tietenkin voit katsoa useamman videon. Mielellään keskustelemme kanssasi asiasta ihan sitoumuksetta. Aina oppii. Aloitan kertomalla maailman yksinkertaisimman version, mikä strategia on. Monelle henkilölle se on aika hähmäinen ylätason käsite. Strategia on niin yksinkertainen asia kuin miten etenemme tulevaisuuteen. Se on valintoja, mitä tehdään ja mitä ei tehdä enää. Se on fokusointia tärkeään. Se on tavoiteasetanta ja se on ennen kaikkea toteutusta. Strategia on aina ajankohtainen asia. Joko sitä luodaan tai sitä toteutetaan. Strategian päivityksessä käännetään suuntaa. Olisi tosi hienoa, jos se tapahtuisi näin kauniisti kuin kuvassa. Kaikki seuraavat johtoa kauniisti. Todellisuus on kyllä helposti toinen. Hallitus, toimitusjohtaja ja johtoryhmä on pohtinut strategiaa syvällisesti. Sitten pidetään tiedotustilaisuus. Ihmiset ovat kiinnostuneita, mutta eivät välttämättä oikein ymmärrä, mitä heidän pitäisi tehdä. Ja silloin homma jatkuu niin kuin ennen. Syntyy gäppi. Mitä jos muuttaisimme ajattelutapaa? Entä jos strategia onkin enemmän sektori, jonka sisällä toimimme? Ihmistemme tehtävä on löytää paras polku etenemiselle. Joka päivä pitää ketterästi reivata suuntaan asiakkaiden ja markkinan tilanteen mukaan. Näin saadaan strategia tulille. Tärkein motivaattori sekä itsellemme että asiakkaille on meidän suuri tehtävä, meidän aurinko. Se paistaa jo tänään ja sen paiste sen kun voimistuu tulevassa. Erdikossa emme enää mielellään käytä 2 käsitettä, missio ja visio, vaan olemme yhdistäneet nämä suureksi tehtäväksi, englanniksi purpose. Purpose equals mission plus vision. Ihmisten on vaikea muistaa 2 käsitettä, varsinkin kun missio ja visio ovat sanallisesti niin lähellä toisia. Yksi käsite riittää. Purpose on olemassa jo tänään ja sen kuin vahvistuu jatkossa. Esitän nyt 6 perustavaa laatua olevaa kysymystä. Missä on strategian pehmeät kohdat? Missä suurin parannuspotentiaali? Onko omistajien tahtotila selkeä? Miten hallitus osallistuu strategiatyöhön? Miten ja koska pitää luoda uusi strategia? Onko aika päivittää nykystrategian tavoitteita? Miten strategian toimeenpanoa johdetaan? Näkyykö strategia toimintatavoissa ja kulttuurissa? Mikä näistä on teidän tilanteelle keskeisin? Missä pehmeä kohta? Annamme sinulle parhaita vinkkejämme kustakin aiheesta videoräpeillä. Veli-Matti alkaa ja kertoo omistajien tahtotilan määrittelystä. Sitten Eki jatkaa kertomalla, miten hallitus kannattaa osallistaa strategiatyöhön. Minä paljastan salaisuuksia strategian päivityksestä ja toteutuksesta. Voit myös lukea meidän blogejamme erdigo.comista ja tilata meidän minuutin tärppivideoita suoraan sähköpostisi. Ota yhteyttä. No niin, laitetaan strategia tulille. Nähdään.